kertomus siitä, mitä Suomessa tapahtui viikinkikauden aikana. Tästä tarinasta ei puutu sotaa, romantiikkaa, seikkailuja ja juonitteluja. Tämä on tarina, jonka olemme unohtaneet. Tarinamme alkaa Pohjolan häistä. Ne olivat varmasti aikamoiset juhlat, sillä niistä on maininta kaikkien skandinaavisten maiden perimätiedoissa. Ne muistetaan Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa ja Islannissa. Niistä puhuu oma Kalevalammekin sivutolkulla. Voi kun olisimme päässeet näkemään sen omin silmin. Vietettiin viikinkisaagojen nimeämässä Kainussa tai kalevalaisittain Pohjolassa, aikansa rikkauksien keskittymä ja kaupankäynnin keskus, sen tiedetään sijainneen Etelä-Pohjanmaalla. Siellä he elivät leppoisaa, rauhantäyteistä elämää, oikeastaan erittäin leppoisaa. Hän on Snaer vanha vaimonsa kanssa. Järjestyksessä Pohjolan 4. kuningas, mies rikkauksien takana. Snaer keksi jo nuorena turkiskaupan roomalaisten kanssa ja rikastui silmittömästi, ollen lopulta Skandinavian rikkain mies. Kaikkihan hänen tyttärensä halusivat naida. Etelä-Pohjanmaahan ei luonnollisesti koskaan voinut kuulua Rooman valtakuntaan, mutta roomalaiset levitti mielellään tuntosarviaan joka suuntaan barbaarien sekaan nähdäkseen, mitä niissä touhuttiin. Tämän vuoksi myös tällä Etelä-Pohjanmaalla oli hyvin tiiviit yhteydet tänne Roomaan. Sinne vietiin Roomaa turkiksia, joita nämä roomalaiset osti aivan kyltymättömästi niin paljon, kuin niitä pystytään hankkimaan. Vastalahjaksi sitten saatiin niin kuin roomalaisia aseita. Sieltä arkeologia on löytänyt Etelä-Pohjanmaalta paljon tämmöisiä niin kuin roomalaisperäisiä miakkoja ja keihäänkärkiä ja kilvenpupuja. Ja onpa siellä jopa lasinen juomasarvikin, joka on valmistettu Italiassa 100-luvulla. Ja tutkittaessa näitä Pohjanmaan korulöydöksiä on paljastunut, että niiden käyttämä metallikin on hyvin pitkälle Rooman valtakunnan kaivoksista. Snaer vanhallahan oli siis 3 tytärtä, joita hän pyrki tietysti naittamaan eri kuningaskuntiin siinä Itämeren alueella. Tarkoituksena näillä tyttärien avulla oli luoda tämmöinen kauppaliitto sitten. Snaer vanhahan olisi tietysti ollut sitten itse tämän kauppaliiton niin kuin harmaa eminenssi ja sen todellinen johtaja. Hän olisi saanut niin kuin valtaa tyttäriensä avulla sitten tähän kaikkiin kuningaskuntiin ja eittämättä hän olisi ollut sitten Skandinavian mahtavin mies. Kosinnan voitti svealaisten kuningas Vanlande, komea mies. Hän kantaisi pian mahtisuvun kaulakäätyä, joka avaisi hänelle kaikki ovet. Sitten vaan häähumu irti. Hääyön jälkeen Vanlande hyppäsi veneeseensä hyläten nuorikkonsa. Itse asiassa hänellä oli Uppsalassa toinen nainen. Avioliitto oli kiinnostanut häntä vain paremman aseman vuoksi. Hylätty morsian jäi rannalle. Sitähän ei Vanlanden anoppi aikonut sietää. Hän manasi Vanlanden. Kyllä. Snaer vanhan vaimo on juurikin Kalevalan tuntema pohjanakka. 3 tyttären äiti ja erityisesti noitataitojen haltija. Sen sai nyt Vanlandekin oppia, kun paholaisolento Mara kävi hänet polkemassa hengiltä. Oman aikansa uniapneaa. Svealaisten valtaistuimelle nousee nyt kuningas Wispur. Neuvonantajat vaativat häntä hankkimaan jälkikasvua kruununperijäksi. Wispur tietää, että todellisia kosiopaikkoja on vain yksi, Suomen puolella. Sitä hän ei tietenkään haluaisi tehdä, mutta ilman perillistä hänen asemansa jää liian heikoksi.
Politiikka ratkaisee asian, niin hän nielee ylpeytensä ja lähtee matkaan kohti Pohjolaa. Kukaan ei tietenkään sano, että on helppoa pyytää tyttären kättä itseltään Pohjanakalta. Häät kuitenkin pidetään ja jälleen tulee vieraita kaukaa asti, alkaen heti hurmaamaan paikallisia neitoja. Tiedä, vaikka täältä löytyisi kaukovieraillekin vaimo, sitten alkavat häät. Sen ajan mieskuva oli kaukana kotitöitä tekevästä pehmomiehestä. Sen sai Uppsalaan muuttanut vaimo oppia heti ensitöikseen. Lisäksi kuninkaalla oli kaiken aikaa ollut toinen nainen, eikä tahti hiljentynyt vuosien saatossa. Vaikka syntyi 2 poikaakin. Lopulta liika oli liikaa ja vaimo palasi lapsineen Suomeen. Sinä syksynä Snaer vanha kuoli, väliaikaiseksi kuninkaaksi nimettiin Torri. Leskeksi jäänyt Pohjanakka tahtoi tietenkin kuninkuuden pysyvän omassa suvussa. Hänen Ruotsista palannut tyttärenpoikansa Froste astuisi vielä yhtenä päivänä isoisänsä saappaisiin. Kaikkien prinssien ongelma oli se, että ennen kuin ne pääsi kuninkaaksi, heidän piti suorittaa uroteko. Urotekohan oli sitten, joko se oli yleensä sota, jos semmoinen oli, jossa pystyi kunnostautumaan. Toinen hyvä vaihtoehto oli sitten kosioretket, mistä nämä Saakakki ja meidän Kalevalammekin mainitsi hyvin paljon. Varsinkin vielä, jos sen kosion voittaa ja saa vielä morsiamen sydämenkin puolelleen, niin se oli uroteko vailla vertaa. Jos tämmöisiä ei ollut sitten näköpiirissä, niin hätätapauksessa no sitten joku vaarallinen metsästysretkikin saattoi kelvata. Mutta jokin niistä oli tehtävä ennen kuin sai sen kuninkaan arvovallan. No Froste ratkaisi sen asian niin, että hän palauttaa sukunsa kunnian sillä, että hän lähtee tänne Sveaan ja vaatii sitä isältään sitä sukunsa kaulakäätyä takaisin. Ukko ei siitä suostunut antamaan, joten Froste poltti hänet taloonsa. Sotahan siitä syttyi. Svealaisten kuninkaaksi huudettiin nyt Agne. Hän oli velvoitettu verikostoon. Vastaavasti Suomen puolella mieheksi kasvanut Froste oli nyt ansainnut kuninkaan kruununsa. He tiesivät, mitä oli tulossa, joten alkoivat valmistautua. Olaus Magnus julkaisi keskiajalla Skandinavian kartan nimeltään Karta Marina. Siihen on piirretty tämä sotaretki. Ei se oikeasti niin mennyt. Agnella oli semmoinen ongelma, että hänellä ei ollut miehiä. Hänellä ei ollut varallisuutta niitä pestata ja hänellä tulisi menemään hyvin, hyvin pitkä aika ennen kuin hän niitä saisi kasaan. Ja siltikin oli pelättävissä, että se joukki olisi liian pieni ja hän odottaisi selkäsauna siellä perillä. Ratkaistakseen tämän asian hän tarvitsi liittolaisen. Niinpä Agne lähetti neuvottelijansa sen aikaiseen Satakuntaan pyytämään heitä liittymään mukaansa. Satakunnan hallitsija kuka sitten olikaan mietti asiaa. Ei siinä ollut paljon miettimistä. Loppujen lopuksi Pohjola oli semmoista väkeä, joka osti halvalla ja myi kalliilla. Heidän kanssaan pystyi tekemään vaan huonoja kauppoja. Sen olivat satakuntalaisetkin kyllä oppineet varmasti siinä kohtaa. Mutta jos heidät pelattaisiin pelistä pois, niin turkiskauppa siirtyisi kokonaan satakuntalaisen käsiin.
Se on varmaan se pääsyy, minkä takia Kokemäenlaaksosta lähdettiin joukolla sotaan. Niin alkoi satakuntalaisten marssi kohti Kyrön laaksoa. He kaikki tiesivät, että edessä olisi kova päivä. Jokainen tiesi yhdessä ja erikseen, että piti valjastaa parhaat taitonsa ja aistinsa, jos halusi siitä päivästä selvitä. Entä kuningas Froste? Hän kaatui sotakentälle yhdessä miestensä kanssa. Kilometri taistelupaikasta pohjoiseen sijaitsee Leväluhdan uhrilähde, joka silloin oli vielä mustavetinen lampi. Leväluhta on ehkä yksi Suomen arvotuksellisimpia hautapaikkoja. Siitä ei edes tiedetä, onko se kokonainen joukkohauta, johon on heitetty ihmiset yhdellä kertaa, vai onko se pitkällinen hautaustapa, joka on ollut ehkä Suomessa yksi eriskummallisempia. Joka tapauksessa Leväluhdasta, vaikka se nykyään on lähdössä, se oli aikanaan lampi, sieltä on kaivettu 100 määrän niin kuin ihmisluita, aivan mielettömät määrät. Jos me laskemme sen ajan Pohjolan niin väkiluvun, niin siellä pitäisi olla hivenen alle puolet koko väestöstä sinne heitettynä. Jos se on joukkohauta, niin siellä on tapahtunut kyllä melkein kaikkien aikojen joukkomurhakin siinä kohtaa. Ja Leväluhtaan tutkimushistoriaan sisältyy tämmöinen mielenkiintoinen pointti, että 80-luvulla huomattiin, että näitä luita oli syöty. Ja se oli hirveä tämmöinen shokki. Otsikot kirkuu, että aivot maistuneet voittajan suussa ja kaikkea semmoista. Ja se oli hirveä häpeä tietysti, että omat esi-isät paljastuu kannibaaleiksi. Siinä on koetettu sitten tehdä vastatutkimuksiakin, joka kumoisi sitten tämän ikävän tosiasia. Eli puhutaan tämmöistä kuin lääkinnällisestä kannibalismista. Se tarkoittaa sitä, että niin kuin nykyäänkin on verensiirtoja ja elinsiirtoja, että toisesta ihmisestä otetaan hyödykkeitä. Jo sieltä Rooman ajoista keksittiin, että kun käytiin näitä taisteluita ja oli paljon haavoittuneita, niillä oli tulehtuneita haavoja ja ruhjeita ja mustelmia ja luun murtumia, niin niitä voitiin hoitaa toisen ihmisen tämmöisellä niin kuin nesteillä ja verellä ja aivokudoksilla ja luuytimillä ja rasvaa hierottiin mustelmien päälle. Se on ihan tämmöinen niin kuin hoivan mielessä tehty asia. Se todistaisi niin kuin sen, että siellä on käyty taistelu, koska niin ei niitä muun syyn takia ole voitu tehdä. Siinä on tietysti se järkyttävä yksityiskohta, että kuolleiltahan ei voi vertaa ottaa, kun se on maksuttu. Ne pitää ottaa eläviltä ihmisiltä, eli toisin sanoen siltä väestöltä, joka saatiin kiinni ja kuljetettiin siihen
lammen edustalle sitten niin antaa henkensä näiden haavoittuneiden sotureiden puolesta. Ja me tiedetään nämä tekijät, koska tämä tapa oli voimassa Germaniassa, mutta Suomessa sitä ei tunnettu, niin me voidaan siitä arvata, että tällä sotaretkellä oli mukana tämmöisiä ulkomailta pestattuja ammattisotilaita, jotka osasi tämmöiset niksit ja tiesi ne ja osasi sitä hyödyntää. Se, mitä me tiedetään näistä germaanisotilaista tai olisiko vanhoja legionaalaisia, niin heidän vaimonsa seurasi heitä mukanansa aina näille sotaretkelle. Ja nämä vaimot hoiti kaiken niin kuin muonituksen ja hoivapuolen. Eli jos me ajatellaan, että näitä nuoria tyttöjä, mitä on otettu vangeiksi ja niitä on nyljetty ja tapettu kirveillä, niin se on ollut itse asiassa naisten tekemää hommaa. Voitettuaan taistelun satakuntalaiset hyökkäsivät varsinaiseen Pohjolaan, he polttivat ja ryöstivät sen maan tasalle. Kylä, joka muodosti Pohjolan, sijaitsi noin 15 kilometriä Leväluhdasta länteen. Pohjola, sen sijainti, se on melko kiistattomasti sama kuin nykyinen Aittomäki, joka on siis tunnettu näistä jättimäisistä kuninkaan haudoista. Pohjolan kivimäkenä tunnettu. Aittomäki varmaan sanana tuo mieleen niin kuin aitta, että se on paikka, jossa on paljon aittoja, mutta eli loppujen lopuksi se sana on kuitenkin muinais-saksaa, se on, tarkoittaa aido, polttaminen, se on siis suomeksi sanottuna polttomäki, se on mäki, joka on poltettu. Paikalla oli myös yksi, joka oli tullut maksamaan kalavelkoja Pohjanakan kanssa. Kyllä. Hän on Kalevalasta tuttu Ilmarinen. Aikanaan Pohjanakka oli mestannut hänen isänsä ja ottanut voitonmerkiksi isänsä sukusauvan. Oli tullut aika vaatia se takaisin, kun kaikki oli jo ohi. Myös ruotsit saapuivat paikalle. Se oli heille helppo voitto, ei tarvinnut kuin palata mistä oli tullutkin. Uppsalassa odotti voiton juhlat. Hän on Skjalv, suomalainen prinsessa, joka oli tuotu Ruotsiin sotasaaliina. Eivät ollenkaan käsittäneet, miten vaaralliseksi hän osoittautui. Sillä kun juhlat lopulta loppuivat ja humaltuneet miehet sammuivat, kuristi nainen kuningas Agnen juurikin siihen kaulakäätyyn, josta oli niin paljon riitaa ollut sukujen välillä. Myös satakuntalaiset palasivat kotiinsa oman sotasaalinsa kanssa. Sampo. Juu ei, mä en lähde tähän. Arvaa edes. No ehkä joku harkkohytti saattaisi olla siis tämmöinen oma aikansa masuuni, jollaisia tunnettiin jo ulkomailla. Niillä pystyttiin tekemään tämmöistä kankirautaa, joka oli tämmöistä hyvin sitkeää ja helposti tauttavaa. Se erosi laadullisesti hyvin paljon näiden suomalaisten itsensä käyttämästä järviraudasta, joka oli tämmöistä paljon haperompaa ja vaikeammin työstettävää. Molemmat sotasaaliit osoittautuivat liian pitelemättömiksi.
Pohjanmaa autioitui, syntyi kokonainen asutustyhjiö. Satakunnasta käsin alettiin seutua hyödyntämään ja lopulta siitä tuli satakuntalaisten siirtomaa. Syntyivät pohjankävijät. He muistelivat tapahtuneita ja näistä muisteloista syntyisi ajan kanssa kalevalainen pohjan runous. Vanhat kuninkaat olivat nyt poissa ja oli uudenlaisten sankarien aika.